Huuhkajien valmennusryhmään kuuluva Mika Nurmela. Illalla on ottelu Tanskaa vastaan, EM-lopputurnauksen avausottelu. Millä mielin ottelu? Joo, totta kai hyvillä mieli, että tätä ollaan autettu pitkään ja tähän ollaan huolella valmistauduttu, niin tänään se sitten koittaa. Joo. Onko joukkueen terveystilanne semmoinen kuin odottaa saattaa? Joo, joukkueen terveystilanne on semmoinen, että kaikki pelaajat on käytettävissä. Joo. Mihin pelillisiin yksityiskohtiin olette kiinnittäneet huomiota Tanskan pelaamisessa? Tanskan pelaamisessa niin ehdottomasti siinä ei ole niin kuin hirveitä, sanotaanko, se on aika selkeitä, miten he avaa peliä. He tulee avaamaan peliä kahdella topparilla ja välillä keskikentältä Delaney tippuu kolmanneksi pelaajaksi avaamaan sieltä vasemmasta alataskusta ja toppareita suojelee koko ajan etupuolelta, periaatteessa Höyperin suojelee sitä etupuolelta. Välillä Höyperi voi tipahtaa toppareiden väliin avaamaan peliä, mutta ehkä suuremmalla todennäköisyydellä tekevät sillä, että Delaney tippuu sinne. Erikseni operoi vähän oikealla laitakaistalla, oikealla alueella suurin piirtein. Pakit nostaa peliavaamisvaiheessa tosi korkealle ja samalla laiturit tulee keskikaistoille, että se on aika selkeä se pelisysteemi, miten he avaa peliä. Että joukko on erittäin taitava, kaksi topparia, Schäri on enemmän semmoinen, joka syöttää palloa, Christensen on semmoinen toppari, joka pystyy kulettamaan ja haluaa kulettaa eteenpäin palloa, että vähän erityyppiset topparit, mutta semmoinen aika selkeä se systeemi on, miten he ovat pelanneet ja sen jälkeen taitava joukkue. Kaksi hyökkääjää, jotka pyrkii koko ajan tekemään aloitteita linjan taakse, eli selustan puolustaminen koko peliin ajan on niin kuin avainasiassa, että miten me puolustetaan sitä. Schärin pitkät potkut, mitä mä sanoin, ja sitten kaksi erittäin aktiivista laitahyökkääjää, jotka tulee välikaistalta koko ajan selustaan. Et sen kanssa pitää olla tarkkana. Sen lisäksi, niin jos ajatellaan puolustuspelaamista, niin totta kai laitakaistolla meidän pitää pystyä säätelemään korkeutta, millä me pelataan. Ja, mutta että ehkä se selustan puolustaminen koko ajan on semmoinen tärkeä asia muistaa tämän päivän pelissä. Joo, jos mietitään omaa pelaamista, niin sä saat sen äsken kuulostamaan siltä, että heidän avaamisestaan, niin onko se siihen alas taskuun tipahtava keskikenttäpelaaja, onko se kohta, mihin me kohdistetaan oma prässimme? No joo, totta kai meidän pitää tilanteen mukaan myös pyrkiä niin kuin korkeaseen prässiin, että varmaan me tullaan peli aikana vähän kutittelemaan vastustajaa sillä, että jos siellä on maalipotku tai joku, niin tullaan korkeata prässiäkin tekemään ja katsotaan, että miten he reagoivat siihen. Ja sen lisäksi niin meillä on selkeät roolit pelaajilla, että kuka menee prässään missäkin kentän osa-alueessa ja se vaan, että me normaalit jalkapallosäännöt, että kyllä jokaisen linjan välit pitää olla tiiviit ja sitten pelaajien väliset etäisyyt pitää olla tiiviitä. Ja sitten pitää muistaa se, että kun me saadaan pallo, meidän pitää pystyä pitempiin pallollisiin hetkiin, jotta me ei vaan koko peliaikaa puolusteta. Että se ratkaisee kuitenkin sen, että minkälaisella jalalla sä oot sitten hyökkäämässä, kuin pitkiä aikoja sä joudut puolustamaan. Miten sä, jos sun pitäisi jollakin tavalla kulminoida tuo ottelu tai jollakin tavalla tiivistää se ratkaisu, niin missä sä näet, että on meidän mahdollisuudet kolmeen pisteeseen? No kyllä meidän mahdollisuus on se, että ne asiat, minkä takia me ollaan täällä kisoissa, tiivis puolustuspelaaminen ja älyttömän hyvä tilanteenvaihtopelaaminen. Sen lisäksi me ollaan oltu hyvin vahvoja omissa puolustuspää erikoistilanteissa ja nyt vieläkö me ollaan vahvoja hyökkäyspää erikoistilanteissa, niin mä uskon, että me pystytään horjuttamaan Tanskaa niillä ihan varmasti. Kiitos Nurre näistä sanoista ja onnea matsiin. Joo, kiitos.